Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korpyry ja sinä et. Niin hyvässä kuin pahassa. Tervetuloa Extreme makutesti kolmoseen, missä maistamme peräsuolta. Ja peräsuoli ei ole kirjaimellinen peräsuoli, vaan drinkki, jonka mä olen kehittänyt yhdessä Kasper Kilpisen kanssa. Ja mä en ole koskaan ennen maistanut sitä, mutta nyt me maistetaan. Se alkaa sillä, että meillä on pepsiä, joka on kuumennettu mikrossa oikein kuumaksi. Sitten lisään sinne kaakaojauhetta. Mums. Seuraavaksi, kun tämä on vielä kuumaa, lisäämme sinne hieman juustoa. Sihisee hiukan. Tämä ei nyt selvästi ollut ihan riittävän kuumaa, koska tämä juusto ei sula tonne, niin kuin se olisi tarkoitus. Vielä 30 sekuntia. Samalla mä voin esitellä muut ainekset. Kevyt besel. Jäätelö. Mansikkajäätelö. Heinz ketsuppi. Sekä suola. Kas niin, Halloweenin hengessä peräsuolemme on jo paljon sulaneemman näköinen. Seuraavaksi jäätelö. Jäätelöä tulee vaan aivan pikkuin. Hyvä jätkä. Sitten besel. Nam nam. Tujaus. Ketsuppia. Sekä pikkusen suolaa. Se on
on ton näköistä nyt. Toi ei näytä hirveän pahalta tällä hetkellä. Näyttää oikeastaan vähän joltain kaakalta tai kahvilta tai teeltä, mutta... Huhhuh, internetin välityksellä te ette pysty haistamaan tätä. Tarkoitus tosiaan oli juoda tää kokonaan. Tää on todella ekstreme makutesti. Mimmonen kuvakulma? Lisätään pikkusen pepsiä viilennykseksi. Kas niin. Sanotaanko nyt vaikka näin? Makutestin tulos on erittäin negatiivinen. Elokuvan. Hyi saasta, en mä pysty juomaan. Nyt täytyy sanoa, että oli kyllä liian ekstreme makutesti mulle.